Moikka, mä oon Iida. Ja mä oon Viivi, ja me ollaan harjoittelijoita Suomen-Saksan instituutilla. Helmikuussa me päästiin työmatkalle Bitburgiin, joka on Berliinistä katsottuna ihan eri puolella Saksaa, joten me päästiin sahaamaan Deutsche Bahnilla oikein urakalla. Menomatka oli semmoinen 10 tuntia, mutta päästiin kyllä perille oikein hyvin. Ja tässä me ollaankin sitten jo perillä Bitburgissa, vähän näkymään meidän hotellin ikkunasta ja totta kai hotellin aamiaista ennen pitkää päivää. No miksi me sitten oltiin Bitburgissa? Bitburgiin meidät toi EuroBBV, eli tässä Europäische Berufsbildungswerk, joka on meidän pitkäaikainen yhteistyökumppani. EuroBBV on ammatillinen koulutuskeskus nuorille, joilla on fyysisiä tai psyykkisiä rajoitteita, jotka tarvitsevat erityistä tukea urapolullaan. Siellä voi opiskella eri aloille, kuten kaupan, IT tai käsityön pariin. Ja tässä sitten me ja EuroBBV tekee paljon ulkomaanharjoitteluita osana koulutuksia, ja yksi ryhmistä oli just lähdössä Suomen Ouluun, niin meidät pyydettiin pitämään tämmöinen Suomi Crash Course niille, jotka lähtee. Me kerrottiin vähän Suomesta, ja sitten tehtiin myös tämmöiset söppänät vihkoset niille, jotka on lähdössä. Siellä on vähän suomen kielen tehtäviäkin. Esitelmä oli iso menestys, ja ryhmä oli selkeästi innoissaan tulevasta harjoittelusta Suomessa. Sen jälkeen me mentiin vielä meidän yhteyshenkilön Anne Unfriedin kanssa Bitburgin lähellä sijaitsevaan Trierin kaupunkiin. Ja fun fact, Trier on Saksan vanhin kaupunki, jonka roomalaiset on perustanut yli 2000 vuotta sitten. Ja se todellakin näkyy kaikesta arkkitehtuurista, että siellä oli kaikkea näitä vanhoja roomalaisten rakentamia rakennuksia vieläkin tänä päivänä jäljellä. Ja Trier fun fact numero 2, se on myös Karl Marxin synnyinkaupunki, joka näkyykin tietysti paljon katukuvassa. Meidän oli totta kai sitten pakko käydä kiertämässä Karl Marx-museo, joka on tehty hänen synnyinkotiinsa. Oikein nätti talo ja hienosti tehty museo kaikin puolin. Sitten museon jälkeen me käytiin vielä illallisella syömässä ihan törkeä hyvät Flammkuchenit. Seuraavana aamuna alkoi kotimatka Rheinland-Pfalzista takaisin kohti Berliiniä. Kotimatkalla meillä oli välipysähdys Kölnissä, ja voidaan nyt sanoa ultrabraata lainataksemme, että olemme nähneet Kölnin tuomiokirkon. Hienohan se oli. Ja jotta jaksettaisiin istua vielä muutama tunti junassa, niin käytiin tankkaamassa vähän paikallisia eväitä. Yhtäkkiä oltiinkin sitten takaisin Berliinissä ja takaisin toimistolla, ja huomattiin, että he olikin jo keränneet tekemään meistä tämmöisen oikein hauskan blogipostauksen. Ja meilläkin oli oikein hauska reissu. Kiitos kun katsoit tämän videon. Moi moi! Moikka!